Soulin hipsteripaikkaa, mitä meillä ehdotetaan. Niin. Haussu vasta. Mitä meillä on kans ehdotettu, että meidän pitäisi käydä kokemassa. Ja... Mikä tämän Ville, tämän paikan nimi oli? Udijo. Kukka rajana. Just mihin korealaiset. Kahvikukka. Mä yritän olla. Mä en ole ollut tarkkaan. Katsoin niin sen äänestyksen niin tuloksena. Kaskivälisten tuloksena oli se välillä 2 paikka. Okay. Että, niin se matka niin kirjasta ei löytä. Niin okay. Se paikallisen niin ei pääse, mutta tosi suosittu ja niin niin trendi paikka. Se on itse asiassa meidän myös käyskys, joka on ihan hyödyllistä. Tämä on niin Iksandong. Se, niin se... Iksandong. Tämä on ehkä jotenkin nuorten ja tyylikkäiden ihmisten ehdotus, jossa näköjään on jotain uutta myös siinä seassa. Togiga Seoul에서 가장 오래된 한옥마을이잖아요. 그러니까 외관은 그대로 보존을 하는데 안에 들어가면은 뭐 메뉴도 다양하고 예쁜 쇼품 샵도 있고 디저트 샵도 있고 지금 굉장히 핫한 동네예요. 빌포 같은 친구는 들어가면은 못 나올 수도 있어요. 그쵸. 그 좁은 골목에서 계속 먹고 돌아다니는 거예요. 먹을 게 너무 많아. 무지하게 많죠. 먹을 게 너무 많죠. 진짜 매력적인 휴대폰 것이에요. 매력적인. Sillasta. Nyt ollaan kuumilla alueilla. Sillä on käy ahtaaksi. Länsi sanon, että kyllä se on sitä itseä. Meni ahtaaksi. Se on jokin kolmogi merkki. Ennäl doktorilta. Kolmogi. Ihan kuin täällä joku niin kuin tunnistaa. Kato, täällä on, niin kuin mä olin sanomassa, täällä on talot vanhoja, mutta ihmiset uusia. Ihan erilainen vipa. Mä tykkäsin tästä, kun täällä on niin pirun monta näitä kahviloita ja kuppiloita ja ravintoloita, mutta on kaikki sellaiset tosi pieniä, ne on sellaisia laatikoita. Niin joo, tätä ei edes kyllä yhdessä illassa vetä sen läpi tätä paikkaa, mutta... No ihan hauska näköisiä. Tää on ihan hullun makea paikka. Joo, kyllä mä ymmärrän, miksi tänne ihmiset tulis. Mä tulisin tänne kanssa. Jep. Mikä? Kuva. Kujasto. Se ei oo pannu, kun sit sinne tarvitsee. Tämä on kuva. Niin, voi laittaa sit. Freeze. Vai chosso? Omo bille, irokki. Eihän meillä ollut mitään tiettyä osoitusta. Me ollaan kömmitty tähän aikaan kyllä jo. Kato. Me ei ottaa siitä. Vilppu, kato. Vilppu. Vähän jännä tuota kuppia nyt. Joo. Jättä. Jättä on matkaa. No niin, kyllä. Maistiais. Mitä sä sait naukasta tulee, semmonen kuuma? Taikina. Oi, paljon kieli on. Viimeksi syötiin vähän saman tyylistä. Tänä... Oli vaan pyöreitä, nää on pötkylöitä. Tää näyttää maailman kuumimmalta. Mm. Se on taas, että ei parane koskeen niihin. Pitkä. Koska on munkin somessa. I'll take the honey one as well. Honey one? Yeah. Two honey. I take the red bean. Okay. 이번 여행의 기억이 참 그 중요한 거야. 네. 그 냄새를 기억하는 거야. 나미. 안데일. 아바하지. 네. 이렇게. 고맙습니다. Thank you. Thank you. 이거 진짜 맛있겠다. 나네.
Se taitaa olla meidän Petri, kun soittaa. Mä oisin mokoja teidende. Soittako Petri? Soittaa. Vastaa sitten. Eikä se ole kylillä. Tervehdys. Me ollaan Iksangdongissa. No, sori, täällä on niinku vaan meno ja melske, niin ei kuule aina kun puhelin soi. Me ollaan tässä kävellä. Silloin kun kiot on, kun kiokit, eikä jossain kuin kuitenkaan. Makkarakupit tosta. Tiedätkö sä jonkun hyvän paikan täältä, missä me voitais nähdä? Mä en päästy vielä tuohon täyttäjään. Se taitaa. No me ajattelin jatkoa. Mutta sinun ihan taimingin sanoin, että ollaan joo, okei. Okay. Nähdään siellä. Nähdään siellä. Suositaan hyvältä. Okei, okay. Yes. Moro. Moi. Ette on kylillä. No joo. Mä tiedän, että me tänään sitä nähdään. Siis on. Se laittaa viestillä paikan nimeä, mistä tavataan. Paikan nime? Mm. No. Jatketaanko me kiertelyä ennen? Käydään kattoo kunnes... No, tää on hyvä. Tää on kyllä maailman rasvasin asia, mitä löytyy, mutta ihan hyvä. Ei tästä. Petri Gandambros. Taimi on jossain ollut. Aika hottokhan tiimi lyönne. Kyllä, hottok joki ikku, Petri joki isso. Jee, jee. Hottok paru gatsi. Kitsuni sun etsimi on tiki pangapke ikkudukki patastel tiimi. Kitsi, kitsi. Kitsi, tarvii paljon syödä tänään. Tätä ei tarvinnut venata viikkoa, että tätä voi alkaa syömään. Peter laittoi semmosen paikan nimeen kuin So Cafe. Ei kun So Cafe. Siinä se on. No niin. Mitenkäs sattuu? No niin. Sattupa hyvin. Siinä se on. No niin. Mitenkäs sattuu? No niin. Sattupa hyvin. Katsotaan sen perältä, onko se jotain. Ei takassa ainakaan. Ui, mä aukuis tämmönen... niin jo. Mä aukuis tämmönen. Voi herra, aika mulla on sormet jo kaikki rasvassa. Missä ne on olevansa? Ei sanonut missä se on. Sä kysyvät, missä nähdään. Me juodaan varmaan jotain neljättä kahvia täällä, kun se viimein tänne ilmestyi. Joo. Se äijä tulossa, jos sä saat tuo sitä. Voi olla. Muun jälkeen on koti Petriä, tsinkudrante. Se äijä tulossa, jos sä saat tuo sitä. Voi olla. Mulla sanoo, että taas tuolla. Okei, no sulle sanottiin. Oh! Mä haluan sinne joku päivä. Siinä on muuten Pete. Oho! Niin se on the boy. Ja... Kana. Oh my god! Oh. Pete on tullut toimannut. 1년간에 뭐 있었던 좋은 일들도 있잖아요. 지금 여름에 아파 됐어요. 예. 어머머머. 온 세상 마무시 향기를 뿌리고 너는 나의 사랑 하나 on kylän parhaat pusserit. Tulla Lahti. Tämmönen pötkylä. Tulla Lahti. Syvänkin. Vau, tulkaa. Tämmönen pötkylä tuli messissä. No terve. Kuinka? Mitä se? Erikoista on tämä elämä. Otetaanko mukaan reissu? Kuten Petri, nuun on puhunut, että maasu voisi. Aijaa! Petri kuitenkin. Ja varmasti siinä tilanteessa se Miko kiinnostaa enemmän, mutta... No sehän varmaan, kun Petrin naama alkaa olla jo niin nähty, niin se on kiva nähdä Miko sitten tossa sitten ensimmäistä kertaa sinänsä vastaan. No, onhan Petri tullut jo sinne mentyä kerran moikkaamaan, niin jos nyt on Mikon vuoro, mennään siitä.
그리고 이거는 완전 의미 있는 시간이 있거든요. 그 삼촌들도 조카를 처음 봐니까 우리 미코한테 그리고 삼촌들한테도 시청자들은 큰 선물 준 것 같아요. 아, 그러네요, 그러네요. 아니, 여기 서울시에서 여리고스도 어떤 일하면 어디다 가면 가르쳐 아, 이제 인사를 하는구나. 아, 이제? 아, 여러분. 형님. 믿겠다, 형님. 고마워. 아니, 그런 또 힘이. 어이가 힘이. 누가 한번 해서 다시 놓고는 올라인가? 에이가 유스타. sanoitko sä Selille moikka? Se yksi kerralla. Ketä nämä tämmöiset kaverit on? Sami, sitä ei nyt ollutkaan niin. Niin. Arvio hyvin. Joo. Ihan crazyä taas tavata täällä. Niin. Ja sulla on poika mukana. Niin. Sano päivää Selille. Meillä on selvästi tuijotuskilpailu. No niin, saattaa se vähän hymyä sieltä, Mikko. Räpäileekö se vielä paljon? Ha? Kyllä se räpäilee. Mä annan sen pikkuselle, jos se vaikka haluaa räpätä. Meillä on selvästi tuijotuskilpailu. No, se varmaan vähän aikaa menee tottuuteihin. Onko? Okay. Oh. Tote kivun sinne myöhemmin. Sinko jäkiä hän nyt. No niin. Tämä on niin. Jatka kuin viimeksi. Niin. Me ollaan kavereita. Noi. Katsotaan me tässä tyttöjä. 입구나. 쉽게 안 웃어지지. 어, 너무 귀엽다. 저새 랩이야. 루케스를 실루엣 리스트에 가이케. 아들 빨갱이도 구바. 응. 마니샤. 니코. 뿅. 뿅. 뿅뿅. 어머 너무 귀엽다. 아빠 좋아해. 뿅 뿅. No niin, tuleeko sieltä? Sairaalahan päivystysreissu. Piu. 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 Onni tuppaide. No niin, tuleeko sieltä? Piu, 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 piu. Ei. Piu, on niin väsynyt mun. Ei se näyttä oikein osaa niinkö. Ei voi jäädä. Sami tosiaan. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. 아빠만의 노하우가 있어 같은 삐우여도. 아빠는 달라. 피우, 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 피우. 오, 좋은 거다. 프로파이어 둘레 나왔다. 미코. 피우, 피우, 피우. 아무것도 뜰 없이 마셔야 될 것 같다. 이따 세요 뚜리. 나도요. 그렇죠 수험할아시아 보이면 하나. 어제 배대 결혼한 애들 결혼 뜨다 이건 보라스 여울북이. Shake up the happiness. 어떠시 때에 온 북이 뚫고 뚫고 엘마 아이크나. 다섯 명은 여울북인 도다. 아주 마야. 내 옆에서. 시ellä pukki tosiaan asustelee ja tontut tekee lahjoja lapsille. Santa-maari inneo Finlande. Merkityksellä. Tervetuloa Rovaniemelle tänne Suomen Lappiin napapiirille. Minun nimeni on Joulupukki, Santa Claus. On, 진짜 Santa 같다.
Terve. Tervetuloa. Tervetuloa. Hauska nähdä. Terve. Hei. No mistä te nyt tänne? Käykää istumaan. Siinä. Joo, saa vähän lähteä. Joo, joo. Vittu, tää on jännittää. Eikö ole? On. Joo. Hetkinen. Joo, mistä muuta olette nähty? No mä olin tuolla näyttämässä noita sun postitoimistoa. Mitä? Jotain koreaasti kirjeen. Lähetit etelä koreaasti kirjeen. Kyllä. Ja mitä siellä laitoit siihen kirjeen? No, mä laitoin sen semmoselle tosi kiltille pikku pojalle ja lupasin tai sanoin, että on tulossa sua tapaamaan ja lupasin vähän puhua Mikon puolesta, että tosi kiltti ja ansaitsis tosi paljon lahjoja. Oliks hänellä joku erityinen toive? Mä en tiedä, mutta se on vielä niin pieni, että se on alle vuoden ikäinen. Kukki varmaan tietää, mitä jo haluaa. Joo. No yritetään pitää sinun lupauksesi. Ja onko se ihan totta, että Pukki menee niin kuin kaikkialla maailmassa? Totta kai. Koreakin kuuluu. No kävitte, no niin hyvä. Käydin. Sanoitteko, did you put a good word in for Mikko as well? Ja joulupukki katsoi silmiin ja lupasi, että tulee käymään, tulee laarin täydeltä lahjoja. Hyvä. Sanoitte, että ollut todella kiltti poika, Mikko. Oot sä kyllä aika kiltti. Mm. Nyt on se. Me käytiin siellä joulupukin luona jo. Joo. Meillä tarttui siellä vähän lahjoja mukaan. Mm. Aha. Katsotaan mitä me löydettäis täällä nyt kun Miko on vielä hereillä. Mitähän siellä on? Mitä ne joulupukki on sedille mukaan laittaa? Tästä tulee sanomista. Tää on samassa paketissa kaikki. Aha. Erikseen vai yhdessä? No. Toisen on pukin pikku apurit, kenen ne oikein paketoida omiin käsiin. Oho. No katsotaan nyt, mikä tältä Mikko tulee. Rapiisi. Oi, joo. Wow. Hei, koirien Kalevala. Wow. Voitte näissä alkuun katsoa niitä kuvia ja sitten... Niin, kyllä, mutta kato... Jossain vaiheessa se taas kehittyy vähän. Ei, mutta kato, mä tykkään lukea suomeksi, kato, saa vaikutusta niin kuin siitäkin kielestä. Kuitenkin tarkoitus, että olisi... Voi että, kiitos. Sanoppa kiitos Sedille. Kuitenkin tarkoitus, että olisi, että Mikokin oppisi suomen kielen tälleen skidinä, niin tulisi kaksikielinen kaveri. Tietenkin sitten välineen, mitä tehdä. Oho, katoppa Miko. Että tässä on se toinen lahja. Aha, mikäs tää? Puupillin teko ohi. Esittelepä sä, mä en viitti tälleen vielä kaukaa. Ja poliisit tullaan yhteen nyt. Tämä wow. On Martini. Wow. Ja. Ai, 날이 서 있는데? 완전 칼인데? Meillä oli se ajatus aikaisemmin. Isällä jo puhuttiin muutosta. Niin, mä oon valinnut meille jo puukon ja mä ajattelin, että kaiverahtais siihen vielä Mikon nimi. Mikä on niinku aika perinteinen suomalainen lahja antaa niin kuin viimeistään sitten ristiäisissä, kun lapselle annetaan nimi, niin silloin annetaan, tai niin kuin varsinkin niin kuin aikaisemmin on annettu puukko. Niin kuin nykyään se on pikkusen laantunut se into tai tapa antaa sitä, mutta aikaisemmin annettiin. Kiitos paljon. Kiitos tosi paljon. Oho, katoppa Miko. Siinä on Miko Suho kaiverrettu. Sun nimi laitettu siihen puukkoon. Miten hienon lahjan sait. Kyllähän sedät on miettinyt tarkkaan. Mähän pitää niitä suomalaisia. Wow. Suomalaisia juuria. Parempi opettaja kuin nämä kolme kaveria. Niin, tai vähän tehnyt. Toi kuorsasi jo taksissa. Miltä nyt tuntuu? Ei nyt hyvältä. Tosi onnellinen faija olen. Näin terve ja kauniin lapsen sain, niin se, ei se mikään itsestäänselvyys ole. Niin ei sitä oikein niinku edes... Kaikki vaan aina sanoo, että se muuttuu hirveästi. Se niinku ei sitä sitten, vasta sitten, kun sitä piti, niinku tätä kaveria piti itse sylistä, niin siinä sitten vasta niinku hoksasi, että hetkinen. Mm. Niin
sit, siinä vaan tuli mieleen, että kyllä niinku tän kaverin vuoksi just täytyy niinku elää terveesti ja pitkään. Elinikäinen vastuu. Ei. Niin, niin. Hyvä. Ja ilo niinku se kehittyy. Mä kävin, mulla oli tota yksi tommonen health check. Siihen kyllä health check mulle. Että nyt pitää vähän. Jotenkin vaan itse ei niinku tajua vieläkään, että ei oo faija. Tai kun sä tulit tosta lastenrattaiden kanssa, niin sit oli silleen, että aikato, Pete käynyt varastamassa lausen jostain. Ei, se ei oo sillä tavalla meille realiteetti vielä, mut nyt se on täysin realisoitu. Niin. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight with everyone else. Your masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else. While holding down a job to keep my girl around. Lastenvaariks saa tulla. Tulisin viivana, jos mä olisin vähän lähempää. Jos me sovitaan jonkinlaiset lentolippujärjestelyt. Kyllä se onnistuu, se onnistuu. Niin jengissä on uusi jäsen. Erikoista on tämä elämä. Otetaanko mukaan reissuun? Baby needs some protection, but I'm a kid like everyone else. Yogi 만나는 데서 이제 오늘 끝났어요. 근데 여행 첫날 밤은 아직 끝난 게 아니죠. 네. 네. 어땠어요, 보니까? 두 번째잖아요, 친구들. 네, 좀 좋죠, 뭐. 친구들은 다시 이런 한국을 약간 더 깊게 좀 알게 될 수 있고 못 가본, 뭐, 못 먹은 거 다 다시 경험할 수 있어서 너무 기뻐요. 네. 아니, 신날 것 같아요, 친구들 또 와가지고. 자, 다음 주에도 한번 기대를 해봐야겠고요. 모두의 즐거움, MBC 에브리원.